Ei muuta kuin Savadi-kappista täältä Bangkokista. Monit maisemat. Se on kesää nyt. Moro! Tällä videolla matkustellaan Bangkokkiin. No niin, nyt on tähän Helsinki-Vantaan kentälle saavuttu. Lauku sai jätettyä ja aika nopeasti pääsi 2 ihmistä oli edessä, niin parikymmentä minuuttia piti ottaa, niin sai heittää lauku. Jäi tosiaan punninnekko. Tämä personal item-reppu meni punnitsematta. Se on vähän ylipainoinen. 2,5 tuntia vielä lennon lähtöön. Käydään varmaan ostelee jotakin eväästä tuosta Alepasta. Jatketaan siitä sitten matkaa. No niin, nyt on pikku eväsystetty matkalle. Sitten on toi teille kuumottavia osuus, eli tuo turvatarkastus. En tiedä, onko sitä itse niin kriminaalin näköinen, että ne aina pysäyttää mut ja ottaa sivumalle lisää tarkastuksiin. Saa nähdä, mitä käy nyt. Aina teki semmonen kuumotus, että tästä vahingossa jotakin kokainia ja koneet tuli aseita pakannut reppuun. Katsotaan, toivotaan parasta. One eternity later. No niin, se levittiin sittenkin. Joutui sitä kuitenkin taputeltavaksi ja ottivat tarkempaan käsittelyyn. Ei mitään kumihanskaa kuitenkaan, mutta ne on sukellusregulaattorit herättää aina semmoista hämmästystä, niin niiden takia ne yleensä pysäyttelee tuossa. Sitten on tosiaan pari tuntia vielä lentoa aikaan. Etsiä sitten porttia ja varmaan ehkä syöpillä jotakin ennen lähtöä. Miten, onko sullakin samanlainen kuumotus aina tuohon turvatarkastukseen, vaan onko mä oon ainut? Tää taitakin olla ensimmäinen kerta, kun lentokentän sisällä puhun kameraan. On pikkusen jännittävää. Jotenkin sitä on sellainen kauhea ahdistus, että muut katselee ja kommentoi. Näitäkään ihmisiä tuskin toista kertaa enää näkee koskaan. Mutta niin ne sanovat, että mitä enemmän tähän kameraan puhuu, niin sitä helpommaksi se tulee. Niin katsotaanpa tämän reissun jälkeen, kun näitä vlogeja tehty muutama, jos se siitä helpottaisi. Normaalisti olisi ostanut tuosta tax-freesta salamaria tarjolle. Toi painaa nämä kamaat jo yli 40 kiloa, niin ei yhtään haluta enempää tavaraa kannettavaksi. Oli se nyt pakko vielä ottaa tuo lähtölonkero. 11,90. Alkaa olla vähän tyyristä. Eikä ole edes originaalia koffia. Yllättävän paljon ressasi tämä reissuun lähtö, joka meillä eikä monta kertaa tehnyt samaan matkaan. Tänä vuonna jotenkin entistä enemmän ahdisti. Ja tietenkin kun tuli tuonne pikku kaamosmasennus, täällä on vieläkin. Toivottavasti se nyt loppuu tuolla, pääsee tästä harmaudesta eroon. En mennä tätä harmaata, vaan ihan suomen kieliä. Ja sehän tosiaan nykyään pitää täyttää tommonen sähköinen TEDAC-saapumiskortti. Saiko sen niinkö 3 päivää aikaisemmin niin saapuu maahan, niin täyttää. Nyt kysyivät tosiaan jo laukkuja palautin, niin mutta en ollut vielä kerennyt täyttää. Niin sanoit, että täyttää ennen kuin tuonne koneeseen menneen.
Aivan näppärä oli täyttää, ei ollut älyttömän vaikeita kysymyksiä. Niin kuin sillä aikoina oli se, muista minkä niminen saapumiskortti oli, niin siinä piti välillä raapia päätä, että mitä tulee mihinkin kohtaan. Ja hyvää iltaa Turkiksi. Istanbuliin tässä saavuttu. Aivan mukava lento ja ostin tosiaan pisteellä tuo exit-paikka. Oli mukava siinä. Eihän nukuttua tullut kyllä yhtään, mutta ei tarvinnut nousta jaloilleenkaan yhtään. Niin kivasti jaloilla tilaa. Tosiaan about 4 tuntia kesti tuo lento ja nyt on tässä semmonen 2 tunnin vaihto. Katsotaan miten saa aika täällä kulumaan. Tosiaan nippelitietona, niin tämä Istanbulin kenttähän on yksi Euroopan vilikkaimpia. Täällä käy noin 80 miljoonaa matkustajaa vuosittain ja on myöskin yksi Euroopan kalleimpia kenttiä. Ei ole tämmöisellä persaukisella suomalaisella varaa kahvia kalliimpaa täällä ostaa. Tosiaan välillä on ollut kyselyäkin, että pitääkö tehdä jotakin toimenpiteitä, kun vaihtaa koneetta tosiaan täällä Istanbulissa menee Bangkokkiin. Ne ei tarvitse tätä boarding passia näyttää, tuossa tulee koneesta ulos. Pääsee sitten tänne transittialueelle. Ja tosiaan eivät olisi päässyt edes tuohon Istanbulin koneeseen, jos en olisi tehnyt sitä TDAC maahantuloilmoitusta, että hyvääkö tekkii siinä ootellessa. Kellokin löi jo 5:30 ja kovaa on kuhina kentällä. Mä oon kyllä mainio keksinyt tällä kentällä nämä loopin korvatulpat, kun näitä Engage 2. Mulla on monesti myös yleistä saunassa nämä ja varsinkin jossakin baarissa tai tämmöisessä käy. Voi jotenkin niin ääni yliherkkä, niin väsyy tästä kauheasta meteelistä. Miten kuinka kuuluu kun mikrofonin kautta. Ei ole tosiaan vissiin Mäkisen leipomo auki, mutta Apple Quarter Pounder 24 € ja Big Mac 20. Onneksi osti sen leivä sitä alemmasta. Oli vaan hyvä kyllä tuo lentokoneen ruokakin. Riisiä ja semmoisia lihatankoja. Meidänkin harmitti, kun tuli syötyä niin paljon sillä Burger Kingissä, niin en näistä jaksanutkaan. Kaikkia eväitä tulla koneessa. Jotenkin tottunut vaan noihin Thaimaan lentoihin suoriin, niin menee jotenkin nopea tuon 4 tuntia, niin ei tuntuu, että ei vaikuta alkaa edes tekemään mitään. Moneta siinä katteli elokuvan. Itse vaan katteli ikkunasta ulos. Toliotin tähtiä ja kuuta ja ohi meneviä lentokoneita. Seuraava lento onkin sitten 9,5 tuntia, niin täytyy varmaan melkein läppäri ottaa. Siinä alkaa vähän editoimaan näitä videoita. No niin, nyt on lähtöportillekin saavuttu. Vielä on sellainen 1,5 tuntia aikaa tuohon koneen lähtöön. Tässähän kerkiää vaikka mitä. En mä tiedä, mitä tällä tekemistä. Harmi, kun ei väsytä koskaan näillä matkoilla. Iskee vasta sitten kohteeseen väsymys. Vaatetta ainakin tarvii vähentää. Sen verran soija ja
Ei muuta kuin lahkeet veks. Se on kesää nyt. No, on kätevä. Hupparikin on jo vähän liikaa. Koneessakin on vaan lyyttömaku. Oikein kätevä tämmönen Bluetooth-lähetin. Ei ollut varmaan 5 sekuntia äänet jäljessä, mutta halvalla sain. Ei muuta kuin Savadi-kappista täältä Bangkokista. Semmonen rapia 9,5 tunnin lento oli nyt tuo Istanbulista tänne. Ei ollut aivan niin mukava lentokoto Helsingistä Istanbuliin. Pikkusen oli ahas paikka ja en tiedä meni vatta sekaisin jostakin enväästä. En mä lennollakaan pystynyt syömäänkö yhden joku ja lääkeruuan. Okseteli varmaan puolen tunnin välein. Aika ei kulunut millään. Yritin siinä editoja videoita, mutta kun eihän siinä mahtunut se läppärin näyttökään kääntynyt ehkä 45 astetta. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Viimein ollaan kentällä. Sitten vielä toivotaan, että laukku on perillä ja siitä sitten Immigrationin kautta hotellia hakemaan. No niin, nyt on laukku haettu ja Immigrationin pisteitä selvitty. 25 minuuttia about meni tuossa. Sai leiman passi. Vähän tuli sanomista, kun viime kerralla oli mennyt päiviä yli. En kyllä itse muista, eikä mulla mitään kyllä sakkoakaan sitä tullut. Mut siitä tuli vähän sanomista ja samalla kyseli myös paluulippua. Ei kyllä koskaan ennen kysely. Onneksi olin ostanut paluulipun Malesiaan joskus tammikuussa, niin oli se näyttää. Nyt kokeilla samalla tätä noise canceli ominaisuutta, että mikisät, miten se toimii, kai kova hälinä täällä kentällä. Tai lähteä tuo polttitaksi hommaamaan jostakin. Tämä katso, miten se toimii tällä kentällä. Kohta nähdään. Perillä viimein. Tosiaan varmaan tunti meni tuolla autollakin tuolta kentältä tänne hotellille. Se Satorni-alueella tämä Forum Park Hotel. Ja tosiaan noin 400 patia maksoi tuolla Boltilla, kun tilasi tuo auto. Oliko se 320 auto ja sitten 80 on tietullit. Tämmönen pikku esittely aivan. Täällä on vessa. Ne on pikku jääkaappia. Iso sänky ja parveke aivan. On kyllä niin kovaa meteli, että kuulee kyllä kauniit maisemat. Tuossa laskeskelin, että semmonen 30 tuntia tullut oltua jo Valaveilla. Ei tänään varmaan vaan älyttömiä jaksa touhuilla.
lähi 7 ettiin tuosta, että saisi SIM-kortin ja vettä ostaa ja jotakin iltapallaa käydä katsomassa, jos kadulta löytyisi. Hain vielä ton paikallisen SIM-kortin. En tiedä kyllä yhtään mitä tuo tarkoittaa. Paljon se on mitäänkin aikaa. Mutta pelkästään tuon kortin takia mä hainkin. Netistä sitten lattaa tuohon aikaa tai dataa. 24 € aamiaisen kanssa jäi tosiaan yölle hintaa tälle. Otinko mä nyt 7 yöksi tämä hotelli. Innolla odotan, että pääsee huomenna kattoo uima-allasta. Toivottavasti olisi hyvää keliä. Ottava aurinko. Se on taas rusketus hävinnyt kesäaikana Suomessa. Tää saa takaisin. Mut mites, onko sulla tullut matkustettua Turkish Airlinesin Siivilää tai samaa reittiä? Pistää kommentteja ja kerro mitä tykkäsit. Nyt väsynyt matkustaja laittaa nukkumaan ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Jos tykkäsit videosta, niin muista laittaa peukkua ja pistä kanava seurantaan, niin et missaa tulevia Thaimaan episodeja. Se on moikka!